Oi, siis mennään noin. Okei, siinä niin. Okei. No, kolme ammusta. No on hyvä, hyvä. No niin, kring, kring. Tässä... Ai ai, nyt päästään sisälle. No niin, hieno. Ui. No niin. Wee. No ja. No niin, hyvä. Ah, tuolla noin. Ah, siellä. Avainkortti. Actual primary weapons down, moving to secondary. Roger that. Down the elevator shaft, go! Alaspäin, en mennä sinne, niin. No niin, checkpoint reached. Joo, ne. Joo, hyvä. No niin, ladataan, mutta... Ah, toho. No niin, päästä eteenpäin, hyvä huija. No niin. Tilu.
Rax vaan teitä läpi. No tätä antigravity-granaatteja on aika... No aika hauskoja. Proximity-hakkerointia. Armori. No ei meillä ole täällä oikein mitään, me kaivataan vielä sen verran. Kiireet on parempi mennä. 2 minuuttia aikaa. Tuolta. Pidä kiinni huivista Tatjanaa! Ja sinne niin ja... Oi ja... No niin. Näytetään missä kanapissi heilee. Comes, Stratcom decrypted a fleet transmission from Admiral Koch broadcast 6 hours before the attack. Roger, Admiral, go ahead. Today, the front embarks on a conquest. Here and now, we will eradicate the authority and influence of the Earth. Influence the Earth, denied, eh? No niin, päästiin pienestä taistelusta päästiin pois ja katsotaan. No niin, hyvä. Päästäkään uutta vessahaita. Nää on kauheita täällä vuosita. No niin, no ei mulla mikään oo. Little force FaceTime for those two, huh? Shame to miss that. My money's on Omar. Good evening, as you did that. You boarded an enemy airship? Cannot confirm or deny that, boss. I'll take that as a yes. Take that as a hell yes. Making all kinds of history today. All right. Let's get upstairs, Reyes. See what we got. Dodi, sorry, siis.
@kebabgenraali ja pistä kanavat tilaukseen ja kommentteja tuonne videoon voi laittaa tuonne YouTuben puolelle, jos haluat tämmöisiä videoita enemmän vai keskitytäänkö enemmän perinteisempiin noihin videoihin, mitä me teemme, mutta ei sen ihmeempää, että oli tässä näin. Se on seuraava, kerrotaan kanavat tilaukseen ja eletään ihmisiksi ja pelataan, kun tavataan. Moi moi!